Hyvää joulukuun 8. päivää, tai no iltaa. Nythän mennään jo illassa. Meni vähän pitkäksi tää luukun kuvaus tänään, mutta ei anneta sen häiritä. Joo, tänään oli taas töitä ja oli aika haipakkaa alkupäivä. Ja sitten se yksi keikka oli sitten saatu, niin sitten oltiin vähän rennommin. Ei siinä mitään, 8. päivän kysymys ensimmäisenä teille. Millä hillolla joulutortut on parhaita? Se on päivän kysymys. Onko se luumuhillo, perinteinen, vai omenakaneli, vai joku muu? Ja sitten toinen kysymys, ja heti perään, piparit vai joulutortut? Kummat on parempi? Näin on. Siinä on kaksi kysymystä. Mut joo, mennään kun raputtaa toi kasi tuolta. Missä se on? Tuolla alempana. Vähän on hämärää nyt kyllä. Ei se mitään. Mä näytän tänne paremmassa valossa kohta, jos tarvitsee. Lippu. Lippuhan sieltä tuli. Joo. Niin, tosiaan. Eli päivän kysymys oli se torttukysymys, eli mitkä tortut on parhaita ja voittaako tortut piparit vai toisinpäin. Ei siinä sen kummempia, kuulkaa tällä päivällä. Huomenna sitten on 9. päivä ja palataan huomenna asti. Kiva kun katsoitte, heittäkää päjaukkua jos siltä tuntuu. Että ollaan aina ansaittu, mutta alaskin päin saa laittaa, jos siltä tuntuu, että ei ollut nyt hyvä juttu. Ja kommentoikaa toki, että miksi ei ollut mukaan hyvä juttu, jos oli niin, että ei ollut hyvä juttu. Joo, mutta hei, huomistiin. Se on Martankin.